Oikein paljon tervetuloa tähän juhlalliseen päivään. Eli tänään on tasavallan presidentin virkaan astujaiset ja tässä pieni ote aamutelevisiosta Yleltä siitä, mitä tulee tänään tapahtumaan ja minkälaisia kunniakomppania tarkastamisia ja muita on. Siellä on rouva tai neiti kapteeni kertomassa näitä asioita presidenttilinnan edustalla. Tervetuloa. Are you listening? Damn. Huomenta täältä Helsingin ydinkeskustasta presidentinlinnan edustalta. Täällä on Suomen liput ja punainen matto jo valmiina tärkeää päivää varten. Ja käydään tässä heti alussa tärkeät aikataulut lyhyesti läpi. Yleisö voi seurata tuota kunniakomppanian tarkastamista eduskuntatalon edessä, eli noin kilometrin päässä tältä paikalta, missä nyt ollaan. Ja aikataulut tähän on siellä Mannerheimin tiellä noin kello 11.50 ja sitten uudelleen kello 13, kun siis sekä väistyvä että aloittava presidentti tämän kunniakomppanian tarkastavat. Ja toinen hyvä tilaisuus nauttia tämän päivän juhlahumusta ja päästä osalliseksi siitä tapahtuu tässä presidentinlinnan ympäristössä, tarkemmin sanottuna presidentinlinnan parvekkeella, jossa molemmat presidenttiparit, sekä väistyvä että aloittava, tervehtivät kansalaisia tuosta parvekkeelta. Tämä on noin kello 13.10. Ja sitten vielä todettakoon, että tässä ihan vieressä olevassa kunniavartiossa aukeaa onnittelukirja, johon voi jättää terveisensä tasavallan presidentille, ja se aukeaa kello 12.30. Tällaisia vinkkejä, katseluvinkkejä yleisölle päin, ja jatketaan nyt juttua Helsingin varuskunnan komendantin kapteeni Johanna Nuorolan kanssa. Huomenta. Hyvää huomenta. Mua kiinnostaa erityisesti se, että minkälaisia järjestelyjä tämmöinen päivä vaatii ja kuinka paljon varusmiehiä ja puolustusvoimien henkilökuntaa täällä keskustan päässä on osallisena. Meillä on eduskuntatalon edessä sotilaallisten kunnianosoituksen osalta niin puolustusvoimilta mukana yhteensä noin 140 henkeä. Se on iso määrä porukkaa. Kuinka paljon valmisteluja ja harjoittelua tämä on vaatinut? Tämähän on alkanut viikkoja aikaisemmin seremonioiden yksityiskohtien tarkkailulla ja tarkastamisella ja kiihtynyt tähän viime päiviin asti. Ja isompi kenraaliharjoitus meillä oli keskiviikkona, jossa kaikki joukot sitten koottiin yhteen ja katsottiin vielä yksityiskohdat läpi, jotta seremonia menee mahdollisimman hyvin. Nyt kun puhutaan kunniakomppanian tarkastamisesta, niin mikä se kunniakomppania oikeastaan tarkalleen ottaen on ja mitä se tarkastaminen tarkoittaa? Kunniakomppanian tarkastaminen on yksi sotilaallisista kunniaosoituksista isoin sellainen, joka voidaan tehdä sitä tarkastavalle henkilölle. Ja se asetetaan henkilön kunniaksi ja näin ollen se tarkastaminen tapahtuu siinä paikan päällä, kun joukko on valmistautunut siihen. Tämän tyyppiset protokollat on Suomessa aika harvinaista herkkua, niin minkälaisia katseluvinkkejä voisit antaa yleisölle päin? Mihin kannattaa kiinnittää huomiota? Monen itsellä mielenkiintoisin kohta tässä kunniakomppanian tarkastamisessa on se hetki, kun tuleva ylipäällikkö tai väistyvä ylipäällikkö tervehtii kunniakomppaniaa ja kunniakomppania vastaa tervehdykseen. Miten siinä muuten tarkalleen kohtaan sanotaan siinä kohtaa? Siinä sanotaan hyvää päivää, kunniakomppania, ja kunniakomppania vastaa tähän tervehdykseen tasavallan presidentille. No sitten vielä yksi kysymys puolustusvoimien arkeen liittyen. Kaikki armeijan käyneet tietävät, että rakennuksesta löytyy seinältä se presidentin muotokuva. Se on yksi sellainen konkreettinen asia, miten puolustusvoimien ylipäällikön vaihtuminen näkyy siellä arjessa. Miten se muuten näkyy? No, tämä oli se ensimmäinen asia, minkä minäkin olisin sanonut, semmoinen konkreettinen, mikä näkyy, eli ylipäällikön kuva siellä seinillä vaihtuu. Ja muuten se, miten se käytännön elämässä sitten näkyy, niin se tulee sitten ehkä jatko näyttää sen, että mihin suuntaan sitten tulevat vuodet vievät. Hyvä. Sinulla on varmasti kiireinen päivä odottaa ja paljon valmisteltavaa vielä tässä kohtaa aamua. Kiitokset tässä kohtaa Helsingin varuskunnan komendantti, kapteeni Johanna Nuorala, ja oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitos.